Suomalainen Traveler-matkatoimisto tekee opastettuja pienryhmämatkoja. Minne päin matkaatte? Pääsääntöisesti meidän pienryhmämatkat on junalla Pekingiin ja sieltä palataan lentokoneella takaisin. Toisena vaihtoehto määränpäänä on Vladivostok ja sieltä palataan takaisin. Useimmilla matkoilla voidaan pysähtyä matkan varrella. Suosituimpia pysähtymispaikkoja on Irkutsk Baikaljärven rannalla, jonne tehdään retki kaupungista. Toinen suosittu paikka on Ulaanbaatar ja Ulaanbaatarista tehdään koko päivän tai 2 päivän retki paikalliseen kansallispuistoon, jossa sitten on mahdollisuus vähän ratsastaa hevosella ja vierailla paikallisessa paimentolaiskylässä ja sitten palataan Ulaanbaatariin ja seuraavana päivänä jatketaan taas matkaa junalla kohti Pekingiä. Gobi nautiomaan halki. Mitä teidän matkoihinne sisältyy? Opastettuihin pienryhmämatkoihin sisältyy junalippu, majoitukset matkan aikana, kaikki ohjelmaan kuuluvat retket ja sitten yksisuuntainen paluulento Pekingistä tai Vladivostokista Helsinkiin. Pääseekö kuka tahansa matkustamaan Pohjois-Koreaan? Pohjois-Koreaan pääsee tätä nykyään kuka tahansa. Se ei ole suljettu yhteiskunta, vaan sinne voidaan lähettää turisteja yksin, kaksin tai ryhmässä. Ja jos kuka hyvänsä on kiinnostunut lähtee tutustumaan Pohjois-Koreaan, niin me kyllä järjestetään sellainen matka.